On vlogia. Mä teen YouTubeen. Eikö vittu se varmaan muuten. Kyllä. Ollaan nyt menossa kauppakeskus Karismassa ja ostetaan ruokaa vähän. Itse ootan, että mä saan kalan suussani, koska mulla lähti yksi nappi täältä. Niin mä pääsin ostaa sieltä ne. Eikä mun kiittänyt by the way. Näkyy se pienesti. Se on hyvä, kun sä sanot silleen eikä, se ne sitten kattoo mua tässä silleen, että mä oon niinku koko vartalo. Sulla on sentään jotenkin järkevä toi vaattetus. No joo. Tää niinku mennään tällaiseen. Tää on järkevä. Ei oo. Teemme sä oot ihan farssi. Mikä on? Sä oot ihan farssi. Tää lähtii mun lempiosastoon. No sinä ja sun alkoholit. Älkää välittäkää hänestä. Hän on liian nuori nauttimaan niitä, että hän ei voi saada niitä onneksi. Palataanpa kohta. Kova konipaikalla. No niin. Täällä ollaan Desukonissa taas. Ollaan käyttää ottaa kuvia. Löysin toisen One Piece Kossaan Luffyn Punk Hazardista. Oli mahtavaa nähdä. Ja katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy. Paljon kaikenlaisia hahmoja on löytynyt täältä. Ollaan kaveritten kanssa tässä ja Damon on alasti. Mut joo, katsotaan mitä mahdotaan löytää täältä ja ihmetellään maailman menoa. Ollaan just syöty ja nyt vaan mietitään mitä tää mennään vaan kohta ottaa ryhmäkuvia tai jotain ja porukkaa kasassa ja tyytyväisenä. Olemme kaikki kuolleita. Aha. Riittikö siis? Mut joo, on ollut hauskaa täällä ihmetellä maailman menoa. Tuttuja nähnyt ja tälleen. Tän mäkö aion kuvata.
Se ei oo näin dekku vaan Eiks mullissa ollut joku dekku? On niin. No meanwhile mä menen tuntemaan tuonne Suomeen. Piilotaan vielä saa. Now I can feel it. Aika huoleinen pistä. Sun pitää vielä sanoa, että mä rakastan sua. Siinä on oikeesti mä niinku rakastan. Let me love you. We love you! Every night in my I see. I kill you. I kill you! Jeff Dunham! I kill you! I kill you! Jeff Dunham! Wow, onks tää se... Mä menen istuuks kun Jeesuksen päälle. Amor, mistä sit Tomi ajoi samaan aikaan? Jere! Ei se Jumi. Jere, abort mission. Ei kummasta. Mission impossible. No niin. Jere! Se on hänessä. Mä oon aina se tuomassa, että se on hyvä. Karret vähän päälle, ehkä se siitä lähtee liikkeelle. Ei tässä jos mä voimaluomaan. Minä pystyn. Tuossa lähtee vittu kädet pyörii. Se on siinä, kun tuosta, niin minä menen auttamaan. Älä nyt pikku revis siitä. No niin, Jesukolla on loppu. Oli mahtavat päätteet itkuttaa. Tästä alkaa kotiin lähtö. Kiitoksia kaikille, jotka seurasitte tätä seikkailua ja hölmöilyä. Niin enskoni sijasta siihen. Taas yksi koni käytynä. Joo, ei näyttää. Anyways, mennään tähän toiseen. Oli mahtavaa Desukon Frostbite 2019. Ja kiitoksia kaikille, joihin sai tutustua. Ja kiitos te, jotka katsotte tätä videota. Ja kiitoksia kaikille teille. Erityisesti olette tekemässä tätä mahtavaa konia. Me nähdään ensi konissa. Pitäis siirrota vielä paikka nopeasti kuntoon. Katsoa missä mun tämän kossin hanskat on ja alkaa suunnittaa muita kosseja kesällä. Mutta sen aika on myöhemmin. Joten mitään puheitta. Nähdään ensi videossa. See ya. Thank you.